Siinähän on kysymys vuorovaikutuksesta, kanssakäymisestä, keskustelusta ja se yksinkertainen idea on ollut tietysti se, että miten näitä keskusteluja käydään eri osapuolten kanssa sellaisella tavalla, että me löydetään ratkaisuja ja saataisiin varmistettua ja aikaansaatua kuitenkin yhteistyö ja että se olisi kunnioittavaa ja arvostavaa. Ja sen takia tietysti ne esimerkit ja ne tarinat, niin se on yksi tapa vaan varmistaa se, että ajatus siitä, minkälainen keskusteluprosessi tuo sen toivotun ja halutun muutoksen. Ja tästä on nyt sitten A-esimerkkejä, siellä on prosessikuvauksia, siellä on tarinoita ja tällä me kaikilla on vaan pyritty siihen, että minkälaiset keskustelut on parempia kuin jotkut toiset. Että ei sen kummempaa idea. Ne ei tietysti tee oikeutta todellisuudelle, koska lähisuhdeväkivalta on yksi niitä asioista, joista ei ole helppo puhua ja keskustella. Ja toinen asia, joka siihen liittyy vahvasti, on tämä emotionaalisuus. Et se on hyvin tunneperäinen asia niin kohteelle kuin tekijälle kuin ympäristölle. Ja ehkä nyt on syytä todeta myös sitten se, että myöskin niille ammattilaisille, jotka sitä lähtee selvittämään. Ja jos ei sulla ole mitään niin kuin karttaa, minkä mukaan sä suunnistat, niin lopputulos voi kyllä olla se, että se keskustelu päättyy siihen, että on vaan vielä enemmän kielteisiä tunteita noussut esiin ja tämä hankala väkivaltakierre jatkuu, eikä siihen saada muutosta. Me ollaan keskusteltu vastuunportaista aikaisemmin lähinnä niin kuin lasten ja nuorten yhteydessä, mutta periaatteessa sehän toimii ihan myös aikuisiin, joo, nimenomaan tähän tilanteeseen. Tämä onkin mielenkiintoinen kysymys, että kummin päin se nyt on, että onko se sieltä nuorten puolelta siirretty tänne väkivaltapuolelle, ehkä kuitenkin niin tänne lähisuhdeväkivallan puolelle, että tämä kannanotto, joka on hirveän tärkeä lähisuhdeväkivallassa, pätee yhtä hyvin koulukiusaamiseen ja tähän vastuunkantoon ja vastuunottamiseen koulupuolella silloin, kun lapset tekee jotain väärin. Ja se on siis se, että vastuu on aina tekijällä, varsinkin lähisuhdeväkivallassa, että mikään excuse, syy ei ole hyväksyttävä. Nyt on kuitenkin hyvä sanoa, että tässä ei ole kysymys siitä, että me ruvetaan moralisoimaan. Mutta siihen pitää ottaa moraalinen kanta ja siis se on se, että et väkivalta, hakkaaminen, lyöminen on, tai sitten psyykkinen väkivalta, se ei ole hyväksyttävää kertakaikkisesti. Ja sen takia se tie, joka avautuu siitä tietysti sitten tekijälle, on vastuunotto ja kantaminen ja ei pelkästään vaan sitten, että rangaistaan, vaan päinvastoin, että hänelle luodaan mahdollisuus sovittaa, hyvittää koko se prosessi, mikä siitä sitten avautuu. Et siinä mielessä nämä on täysin analogiset, nämä tausta-ajatukset, jotka on kummassakin ohjelmassa.